Onnesta sinne. Se painaa niin paljon se möykky. Tervetuloa, me kätellään tuokin. Jalamitta vielä tuolla. Painetaan kädet mökillä. Kerro Veikko. 40 grammaa. Ei ole mitään löytyä. Ei oo. Siellä on se violetti. Mitä paikkaa? Kattokaa tilastoja. Käreistä tietenkin. Evätys saadaan. Ruokakaan. Ai. Voihan Veikka Parkali. Katsotaan ne on sitä. Tunnetaan myös nimellä Ommikolle. Se velinen Perkele! Ai hyvä pojat osaa. Aika laiha on. No ihan vittu hyvä. Toimittelee. Sieltä se katot. Sieltähän se. Vittu mikä tuikku. Oliko kädenvääntöä? Onko kädenvääntöä? Näytähän sillain niinku vähän, että saat siihen vähän mattaa. Paina ne sormet. Ei sitä saa. Kättävää juu. Sätki. Näin sormet piiloon. Sitten vähän pappia. Noin. Ohi viikseen. Me uskotaan. Oi saatana. Laitahan se kala siihen vaan. Anna mulle. Onhan se vittu melkein 7. Onhan se 6. 5. 8. 6, 8. On kapeunempi. Saa siitä hyvät. Ne syödään kalaa vittu. Ei lopu ruoka. Ei niin vie ne pizzat takaisin. Ota pikkuinen. Eikä se kytty tullut Veikko. Ei. Hyvä kuva. Ihan vittu. Ai niin kuvalla. Lähtikö lohi viikset vai? Lähtee. Vittu tää on pieni. Joo, hyvä 3 kiloa. Tuotahan otat perään. Tuota hakat mulle. Missä tää poutaa? Rommilla mittakala kyydissä. Evätön. Kenellä kalaa kyydissä? Eikä. Rommi kuittaa. Pipo. Yleensä meni. Pipo. Mä jossain. 68 senttiä. Evätön järvillä. Pipo kohdalla. Hyvä jätkä. Kenellä kyydistä? No niin, no
Vittu tää on pieni. Eikö meinaa jaksa pitää? No ei. Kato paljon tässä on tavaraa vittu. Kattokaa. Jumalauta, tässä on ihan hyvä. Loppuillan mennä. No niin. On hyvä. Otakat kuule. Peliä rantaa vai? Mikä on meininki? Ei vittu. Kaduttaaks sua joku sanoo, että nää mulle? Tai viimeistään jaksoajalle, mutta ei tässä nyt varmaan enää montaa tuntia jaksaa olla. 6 pistaa. Rommilla kala kiinni. Rommilla. Sä kait sun hyvin Hyvä, että maisia meilläkin. hienosti Hyvä. kaitet. Siihen tuli kyllä ihan hyvä uinti. Jep, onko meillä jotain vehkeitä, mistä nähdään peliä? Kurkulat saatana toimi. Meillä on veneen tabletti mukana. Ja siellä on vissiin köstillä ainakin jollain myös. Vittu se on evätön. Niin, mä katsoin, se on evätön saatana. Joensuun. Rommilla kala, rommilla. Rommilla. Ai nyt kun se on ainut kala vittu tuolla. Niin. Tee vittu. Rommilla on kala. Rommilla on kala. Tontsa, anna Markulle se, niin laittaa pyttyyn ja toimi. Rommilla on kala. Kyllä se oli se kala. Tää on hienoa kuulla, että siinäkin veneessä osataan väliin vähän riemuita. Hyvä Tontsa ja jätkä.